tervetuloa uuteen videoon. Tulin tähän terassille vähän kattelemaan, että täällä on ihan törkeän hyvä keli, joten tää päivä parani just äärimmäisen paljon. Vähän oli aamun sellainen tahmeen nousu, mutta tämän kelin kun näki, niin tää kyllä piristää aika paljon. Suomessa on kuitenkin 9 kuukautta pelkästään niin kuin kylmä, märkä ja pimeetä, ja sitten 3 kuukautta vuodesta niin on ok keli, mutta ei siitäkään takeeta, että silloin on lämmin tai mitään muutakaan. Mutta ai että, aurinko paistaa. Kyllä kelpaa. Tänään tehdään äärimmäisen hyvää aamupalaa, vaikka puuro pelkälläänkin on äärimmäisen hyvää, mutta tänään me laitetaan leivän päälle sitten vielä kananmunaa, niin sehän kruunaa tämän koko setin sitten. Siis tää korkki-episodi on ollut kyllä niin huono uudistus, että pakko sanoa, että aivan turhaa. Tää on vaan enemmänkin tiellä tässä, eikä mitään muuta. Luuleeko ne tosissaan, että kun sä avaat mehupurkia ja sitten otat korkin siitä irti ja heität sen menee ja laitat tilkan tonne vaikka puuroon ja laitat sen takaisin jääkaappiin ilman sitä korkkia? Ei se nyt niin mene. En ymmärrä. Se kuitenkin, kaikki se repii kuitenkin tästä irti. No. Mitähän hajuvettä sitä tänään oikein laittais? 1 million. Tää voisi olla aika hyvä tänään. Ja 4 suihkausta aina. 1, 2, 3, 4. Jos oot eri mieltä, kommentoi alas ja kerro, montako niitä pitäisi laittaa. Musta on kiva, että mä en joudu aina ajamaan, kun mennään jonnekin. Että säkin saat aina välillä ajaa. Niin, tää on kivaa silloin, kun ei ole just syönyt tai ei väsytä. Sehän kyllä ajat aika useasti, jos mennään jonnekin muualle, mutta sitten jos me mennään Helsinkiin, niin se on aina melkein poikkeuksetta minä, joka sinne ajaa. Jostain syystä, en tiedä miksi. Mut mä tykkään oikeasti ajaa, siis tää on mun mielestä kivaa, mutta mä en tykkää kauheasti ajella niinku iltaisin tai pimeällä, tai sit jos on huono sää tai muuta. Et kesäsin mä kyllä niinku paljon enemmän mun mielestä ajan. Nykyään kun on sellainen auto, millä on kiva niinku ajella, kun aikaisemmin mulla oli se pieni auto. Mut tosiaan ollaan menossa tänään Helsinkiin ja mennään vähän kiertelemään kaupoille ja sit käydään tossa yhdessä paikassa, mistä ei vielä puhuta. Mut nyt käydään tossa Shelliltä hakemaan vähän matkajuotavaa, niin kuin meidän perinnetapoihin melkein tässä kuuluu, kun Helsinkiin päin mennään. Kävellään siis voitais autolla, niin ollaan muina miehinä. Mä otin nokko, perruuba, tätä uutta. Mä otan metsämansikkaa. Mansikka, raparperi. Mansikka, raparperi. Tää maistuu ihan metsämansikalle. Ei on tässä kyllä vähän raparperiikin. Musta ei ole. Minkä sä otit? Grand Sour. Tää on niinku se, tässä on mun mielestä joku semmonen, mikä se on, seljankukka. Seljankukan maku. Mä tykkään siitä, tää on hyvä. Seljankukka. Ei kun mä taisin kyllä itse asiassa tykätä tosta mausta. Joskus taisin maistaakin sitä. Joo. Eikä jatketa. En mä sitten vieläkään muistan ottaa aurinkolasia, nyt joutuu koko matkan siristelemään, mutta ehkä mä käytän tätä aurinkoläppää, kun se on. Mä oon vähän kateellinen, kun tuo yksi kuitenkin laittaa noin plehat päähän. Voi. Tähän pitää totutella tähän kesään taas, että rupee laittaa aurinkolasia aina mukaan, tai ottamaan mukaan tossa. Ei oo tottunut. Suomessa on niin vähän kesää. Meidän tapaamisessa vähän venähtikin, niin kello on jo nyt, se on jo 6. Piti olla 1 tunti 2, mutta oltiinkin sitten vähän pidempään. Ei maltettu lähteä. Nyt me ollaan tultu Jumboon ja mennään syömään. Järkyttävä nälkä. Vai mitä? Kyllä.
Ja varmaan mennään susille, tai niin me ilmeisesti päätettiin, että me mennään susille. Joo. Ja sen takia me tultiin Jumboon, kun me käytiin täällä silloin kerran, niin täällä oli todella hyvä susipaikka, niin me nyt mennään taas sinne. Susilla kun käydään, oikea tapa täällä on syödä se, että ensin syödään noita suseja, sit otetaan lämmintä ja niin, sit se on siinä. Jos haluat jälkkäriin, niin otat sit jälkkäriin, mutta pelkkään susiin niin harvemmin tulee syötyä, että aina jotain lämmintäkin ja tää on jo toinen kierros, nyt on nautaa ja riisiä ja sitten vähän friteerattua kanaa. Ai että, on meinaan hyvää. Susit ei kerennyt kuvaa, koska oli sen verran nälkä, niin heti iskettiin kiinni ja syötiin. Nyt on käyty syömässä ja vähän tos yritin kisutella, että käydäänkö hakemaan vähän jälkiruokaa eli jäätelyä, mutta joo. Nyt et sä pidät huolta, että näet meidän autojen alla. Se on tosi kiva juttu. Mä katon tätä kameran linssiä, kävelen suoraan ja Sara ohjaa sit. Se on hyvä diili. Joo, nyt me lähdetään seuraavaan paikkaan. Ties missä sekin on, mihin me nyt mennään. Jonnekin me mennään. Se selviää varmasti kohta. Niin sitä mä olin tuossa sanomassa tuosta jälkiruuasta, että mä yritin vähän kisutella, jos oltais haettu jälkiruokaa ja jäätelyä tarjosin, mutta ei me nyt sitten menty ja no, ei me sit menty. Nyt joutuu olla ilman jälkiruokaa. Kai sitä välillä ilman sitäkin pärjää. Vaikka spaisaissi kyllä olisi ollut tosi hyvä. Stop, mun näyttää. Menee 7 kiinni. Mikä? Verkkokauppa. Meneekö? Joo. Miten niin menee? No, tässä lukee. Sulkeutuu kello 19. No miten se nyt niin aikaisin menee? Me oltiin menossa siis tonne verkkokauppaan, mutta sehän on mennyt kiinni. Ei me sitten sinne mennäkään. Niin. Mut me lähdetään nyt kuule Anopille käymään. Eikö Anoppila on aina kiva mennä? Anoppila on aina kiva mennä. Mennään sinne vähän kiusaamaan sitä ja katsomaan mun äitin koiraa. Mulla on sitä jo ikävä. Voi voi. En mä ois muutenkaan jaksanut ajaa. Mä oon tainnut tänään niin paljon ja aurinko ei enää paista, niin tosta. Niin voi enää ajaa, kun ei tule sellainen bossiolo enää, kun ei aurinko paista. Siis onhan se totta, että oikeesti kesällä siis on kivempi ajalla autoa kuin vaikka talvella ja syksyllä. Se on näin kyllä. Tulee jotenkin, laitat hyvät musat soimaa, aurinkolasit päähän ja sit ajelet ja fiilistelet. Se on niinku, se on parasta. Niin, mä oon samaa mieltä kyllä. No niin, kotiin on päästy ja ihan ei mennyt tää päivä nyt putkeen, meni sen verran aikaa tuo muualla, niin ei keretty sinne kaupoille tällä kertaa, mutta ei se mitään, on näitä viikonloppuja lisää, että mennään sitten vaikka ensi viikonloppuna sinne kaupoille. Mutta joo, tultiin kotiin tosiaan ja nyt väsyttää sen verran paljon, että on varmaan mentävä nukkumaan. Et tänään piti mennä kyllä vielä salille, mutta ei, silmät lupsuu, että eiköhän me palata sitten vielä huomenna. Hyvää yötä. No niin, seuraava päivä ja ollaan päästy siihen vaiheeseen päivään, että aika lähtee treenille, mitä ei eilen käynyt tekemään. Ja sehän tarkoittaa työntävien treeniä, olkapää, rinta ja ojentaja. Olkapää painotteisesti. Joten eiköhän me lähdetä treenille sitten. Eilisestä vielä sen verran, että mun tekisi mieli todella paljon kertoa teille, että missä me käytiin eilen ja miksi me käytiin, mutta ihan vielä ei voi. Mutta ei tässä enää montaa viikkoa mene, niin sit mä pääsen kertomaan teille, että missä me käytiin ja miksi me käytiin ja mikä tää juttu oikein oli. Ai että. Odotan kyllä innolla. Always
Bitch made motherfuckers need to take a nap. They delirious cause all they do is cap. Say they running shit but I ain't seen it yet. Demons riding with me asking where they at. Where they at? Where they at? Pussies hiding cause they know they gon' get clapped. Where they at? Where they at? They only talking shit when they running in packs. You might end up in a hearse. I'm burning down your church. Pull up with them hollow points and putting holes all in your shirt. Fuck boys all gonna get murked. I'm shooting like I'm dirt. Put your body in the dirt. Making money from every verse. I don't give a fuck about a bitch. I need a paycheck. Never got a hand out a shirt. Don't fuck with that fake shit. Gripping on my Glock 17, spraying up the function. Fuck boys always bluffing. You better get the ducking. You know the shit would never work out. You fucked me once, you got me fucked up on a payout. Cause you been creeping on some shit, you should've stayed out. But the warning signs were there, you didn't listen, didn't pay attention, now you in the grave. Sometimes you gotta run with all the shit you fucking say. You can't come back while holding rats and the hopes to stay. But I've been waiting for your ass for a face to break. So fuck you and your wishes, bitch, cause I'm not okay. We have creative. They try to take it, I'm getting it back. And if they hit me, they gotta get taxed. I'm making hit after hit after hit, and I promise you, boy, every one of them slap. Hop on a verse and I body it quick. They never work, and it's why we don't mix. I don't got time for the fake, and I swear that I'll always stay real, something they never did. Oh, they saying that I'm up next. I told them that I'm up now. Promise I came for the next. I'm needing honeys on honeys, cause that's what I'm worth. Show me the finish, I'm getting it first. Show me the best, and that's me and my worst. I need that money, I'm getting it now. I'm at the top, but I started way down. I told them hundreds of times that I'm really done waiting. I swear that I came for the crown. Oh, you should go ahead and write over. I was in a 4, leveled up to the Rover. Feeling like Blake, I'ma put him on a poster. I don't really play when it comes to my checks. Tosi kiva juttu, että katsot videon loppuun asti. Muista tilata kanavaa ja heittää kommenttia kommenttikenttään ja tykkää videosta. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!